Tervehdys! Eikä olekin mielenkiintoista, että juuri kun eroava valtiovarainministeri täräyttää pöytään jytkyluokan vaali, anteeksi, lisäbudjetin 2,2 miljardia euroa, niin Suomi kohisee pääministerin ilmaisista aamupaloista. Suurin sähläri tässä näyttää olevan valtioneuvoston kanslia, joka nyt jo puolittain pyytelee anteeksi Lipposen perheeltä sitä, että heidätkin on vedetty mukaan tähän kesärannan aamiaiskohuun. Tampereella sen sijaan lähinnä kummastellaan sitä, että mitä ihmeen salaamista siinä on, jos joku tilaa 300 eurolla mustaa makkaraa aamiaispöytään. Ja Jonnet ei muista, että vastaan se oli ensimmäinen tammikuuta 1984, kun verottomista ministeriviinoista luovuttiin. Kun keskusta keskiviikkona valitsi uudeksi tiede- ja kulttuuriministeriksi Antti Kurvisen, niin jopa tuli vipinää myöskin koronaministeri Krista Kiurun kinttuihin. Kiurulle tuli nimittäin valtava kiire kertoa jo edellisenä iltana koronarajoitusten lieventämisestä, ettei vain pääsisi käymään niin, että tuore kauhavalaisministeri pääsisi pohjalaisella nöyryydellä kertomaan minuutti virkaan nimityksensä jälkeen, että tuli tämäkin homma sitten hoidettua. Mutta kulttuuriväen ymmärrystä tai ymmärtämättömyyttä politiikasta jaksaa tässä kulttuuritalojen keskellä kyllä ihmetellä. Nimittäin älämölöstä päätellen kuka tahansa pillipiiparin tapainen olisi kelvannut kulttuuriministeriksi, mutta ei ammattipoliitikko. Kulttuuriväki voisi tässä ottaa mallia kenraaleilta, jotka hyvin tietävät, että paras puolustusministeri on se, joka hommaa eniten rahaa ja uudet lelut. Ei siihen mitään Antti Rokkaa tarvita. Jääkiekon maailmanmestaruuskisat alkavat olla mallillaan, kun Suomi johtaa sarjataulukkoa ja Ruotsi on viimeisenä. Nyt kun Toni Sund teki Italiaa vastaan Suomelle maaleja, niin jokin siinä jäi hiukan kalkattamaan pahaenteisesti. Oli vähän vaikea sanoa sitä Toni Sundin maalit Sundiin. Joku siinä kaihertaa edelleen. Mutta euroviisut menivät hienosti. Suomi otti kuudennen sijan ja Oulussa pullistelu on ollut sitä luokkaa, että näyttää siltä, että Lion Channelin voiton kunniaksi ensi vuonna euroviisussa oululaisille pitää avata jo ihan ikioma sarja. Menestystä Ouluun ja pysykää turvassa.